Hyvä kuulija, hyvää päivää siellä toisella puolella. Hyvä kuulija ja katsoja. Te ette ole pelkästään kuulijoita ja katselijoita, vaan tähän hartauteen osallistuvia seurakuntalaisia. Elämme aikaa, jolloin emme voi joukolla kokoontua kirkkoihin. Emmekä me seurakunnan työntekijät voi tulla käymään teidän luonanne vielä. Se on meille suuri suru, mutta uskomme, että tulee aika, jolloin voimme tulla sinne teidän luoksenne hartautta ja ehtoollista pitämään ja tietenkin teitä tapaamaan. Minä olen pastori Tero Tyni, täällä on myös kanttori Kari Pykäläinen, videokameran takana on pastori Jani Lamberi, täällä kirkossa Tuomiokirkossa on suntio Katri Pitkänen. Tämän videohartauden välityksellä haluamme osallistua yhdessä siellä toisessa päässä olevan seurakunnan kanssa yhteiseen Jumalan kansan juhlaan. Laulamme tuttuja virsiä, kuulemme Raamatun sanaa ja rukoilemme. Ensin laulamme virren 584, 584. Tämä virsi alkaa sanoin, siunaa ja varjele meitä. Kokoontuneet Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Luen tutun psalmin 23, joka tunnetaan myös hyvän paimenen psalmina. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Hän vie minut vihreille niityille, hän johtaa minut vetten ääreen, siellä saan levätä. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minua oikea tietä nimensä kunnian tähden. Vaikka minä kulkisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinä suojelet minua kädelläsi, johdatat paimen sauvallasi. Sinä katat minulle pöydän vihollisteni silmien eteen.
Sinä voitelet pääni tuoksuvalla öljyllä, ja minun maljani on ylitsevuotavainen. Sinun hyvyytesi ja rakkautesi ympäröi minut kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Taivaallinen Isämme on todellakin meitä rakastava ja meitä varjeleva Isämme. Ja luen vielä Raamatusta ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä. Siinä apostoli kirjoittaa. Lapseni, älkäämme rakastako sanoin ja puheessa, vaan teoin ja totuudessa. Siitä me ymmärrämme, että totuus on meissä, ja me voimme hänen edessään rauhoittaa sydämemme, jos se meitä jostakin syyttää. Jumala on meidän sydäntämme suurempi ja tietää kaiken. Rakkaat ystävät, jos sydämemme ei meitä syytä, me voimme rohkeasti lähestyä Jumalaa. Ja mitä pyydämmekin, sen me häneltä saamme, koska noudatamme hänen käskyjään ja teemme sitä, mikä on hänen mielensä mukaista. Tämä on hänen käskynsä. Meidän tulee uskoa hänen poikaansa Jeesukseen Kristukseen ja rakastaa toinen toistamme, niin kuin hän on meitä käskenyt. Joka pitää hänen käskynsä, pysyy Jumalassa, ja Jumala pysyy hänessä. Ja sen, että hän pysyy meissä, me tiedämme hengestä, jonka hän on meille antanut. Tämä on Jumalan sana. Apostoli Johannes kertoo tässä, kuinka meissä kristityissä asuu totuus. Se totuus tarkoittaa sitä, että olemme ottaneet Jeesuksen vastaan ja olemme antaneet Pyhän Hengen johdattaa elämäämme. Niin kuin apostoli Paavali toisaalla Raamatussa sanoo, kristityn elämässä minun itseni tulee vähetä ja Kristuksen minussa kasvaa. Eli tulen pikkuhiljaa tietoiseksi Jumalan tahdosta. Eikä pelkästään tietoiseksi, vaan myös pikkuhiljaa haluamme noudattaa Jumalan tahtoa. Tämä ei ole pieni asia. Sillä ihminen kyllä periaatteessa tietää, mitä Jumala meistä tahtoo. Mutta sen mukaan eläminen on vaikeampaa. Apostoli Johannes kertoo tässä myös Jumalan käskyjen pitämisestä. Että meidän tulee noudattaa Jumalan käskyjä, jotta rakkaus toteutuisi. Jos tämä olisi ainoa Raamatun kohta, jonka tietäisimme, tai mikä ylipäänsä olisi olemassa, voisimme kuvitella, että kristittynä eläminen on käskyjen pitämistä. Elimme äsken pääsiäisen juhlan. Elämme edelleen pääsiäisen juhla-aikaa. Pääsiäisen keskeisin sanoma on, että meidän ei tarvitse omin voimin pinnistellä. Jumala on tehnyt jo kaiken. Meidän ei tarvitse ajatella, että täydellinen elämä vie Jumalan luo. Koska Jeesuksen ristinkuolema, sovitus ja lunastus on jo avannut meille tien Jumalan luo, ihan tällaisena tavallisena maan tallaajina. Apostoli Johannes viittaa käskyjen pitämisellä mielestäni sitä, ja viittaa siihen, miten meidän tulee elää suhteessa toisiin ihmisiin, rakastaen heidänkin hyvää ajatellen. Koska kristityn elämän keskiössä on Jeesuksen teot meidän hyväksemme, ja erityisesti itse Jeesus Kristus Jumalan poikana, onkin hyvä laulaa seuraavaksi virsi 276. 276. Tämä virsihän on Jeesuksesta laulan, Jeesuksesta vain.
rukoilemme. Rakas taivaan Isä, kiitos, että olet luonut maailman ja ihmiset. Siunaa kaikkia, jotka ovat maan päällä. Siunaa meitä kaikkia. Kiitämme myös kaikista ihmeistä, joita olet tehnyt ja että parannat sairauksia. Kiitos kaikista rakkaista ihmisistä, perheestäni, kodistani ja ystävistäni. Taivaan Isä, auta hädässä olevia. Auta kaikkia silloin, kun on murheita. Toivomme, ettei kukaan sairastuisi ja kärsisi. Jos huomaat, että joku on sairas tai yksin, autathan myös heitä. Kiitos siitä, että saadaan olla rauhassa sodalta. Kiitos kesästä, syksystä, talvesta ja keväästä. Kiitos kaikista 4 vuoden ajasta, järvistä ja metsistä. Kiitos ihanista maisemista. Kiitos Suomen puhtaasta luonnosta. Rakas taivaan Isä, kiitos pääsiäisestä ja sen tapahtumista, jotka toivat pelastuksen meille kaikille. Kiitos siitä, että poikasi Jeesus voitti kuoleman, että mekin saamme olla ikuisuusolentoja ja päästä taivaan kotiin. Kiitos ilosta ja toivosta, jota kristitty saa kokea ja tuntea. Olemme jo taivaan kansalaisia, vaikka olemme vielä tässä maailmassa. Kiitos siitä, että sinä olet kaikkia maailman voimia vahtavampi. Kiitos siitä, että sinä olet hyvyys ja rakkaus. Aamen. Meitä johdattaa elämässämme Jumalan pyhä henki, Jumala itse, kolminaisen Jumalan yksi persoona. Kristityn elämä ei olisi mahdollista ilman hänen johdatustaan ja suojelustaan. Nyt laulamme virren 484. 484. Virsi alkaa sanoin, totuuden henki, johda sinä meitä. Oh,
rukoilemme yhdessä Isä meidän -rukouksen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ota vastaan Herran siunaus. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Loppuun laulamme edelleen kauniin virren, todellisen klassikon tähän. Tämä kertoo kauniisti elämämme matkasta Jumalan johdatuksessa. Ja virsi on numero 341, 341. Virsi alkaa sanoin: kiitos sulle Jumalani armostasi kaikesta. Siunausta elämääsi. Kiitos, että saimme viettää tätä yhteistä hetkeä sinun kanssasi. Hei hei. Hei hei.